On tuo ehtinyt toistakin. Mikä? Tuo puuko, sitten kun tuut. Niin. Ei, kyllä se pitää olla teränsä perkele. Ja tämä syö tätä sisuuksia täältä aina kun ottaa, niin pelähtää nahaa ja puunpalasia. Mm. Tässä uusi tuppi tähän kyllä teetelle. Tämä on aika kamala. Siellä Lapissahan niitä on tupentekijöitä. No eiköhän se hemppakin tee, jos sille maksaa, niin kunnon tupe. Kohti tämä laitetaan ja tarvii tuo kivihuollon. Tähän ei tarvii vapaalla kädellä. Viimeksi me veettiin se, taas sä vetelit silloin vapaalla kädellä, mutta sen pystyy kyllä tällä hyvin tekemään tuota näinkin. Okei. Tätä varmaan tätä tasaista pintaa ei tarvi hirviästi terottaa, mutta kun nahalla vai? Se on sen verran teräsä, että... Katsotaanpa tuonnessa. Oliko se joku... Se oli aika loiva kulma, mikä me siihen tehtiin. Semmonen kunnon viiltoterä. Jep. Mut sen ei tarvis olla ihan niin viiltoterää siinä käreisellä siinä, kun se halkeaa sitten, kun sillä hakkaa. Mm. Et se olisi hyvä, että se olisi vähän loivempi se. Tuossa olisi joku... Joku semmonen siihen. Olisi parikymmentä astetta. Tuo on varmaan about mitä se onkin tehty. Ei, kyllä me tehtiin siihen ihan omaa terää. Sehän... Niin, mutta se mikä me tehtiin siihen. Että se olisi jotakin tommoista luokkaa. Katsotaan, miten sitä lähtee. Yritetään. Se on nyt vielä niinku loivempi, entä mitä viimeksi. Se lähtee vaan tosta kärjestä. Niin. Tuommoinen loivempi tekee tänne, niin se ei niin helposti hajoa. Mm. Ja sitten tuo ei haittaa yhtään, että tämä jää tämmöiseksi terävä, Jyrkemmäksi. niin jyrkemmäksi se terä. Jep. Et sinne se on aika hyvä varmaan se. Siihen tehty vielä loivempi niin kuin, Jep. Siinä on joku ihan huolella loiva. Tää olisi nyt niinku, eikö se ollut 20 astetta vähän alle. Tämä terä on jotakin, mitähän tuo lienee. Tuo mikä me tehtiin viimeksi. Niin, se saa ollakin semmonen. Mä veikkaan, että se on joku, voisiko se olla joku 15. No se on joku 18. Niin. No mitä nää suunnittelit 20 tänne niinkin? Ja kun mä vaan ajattelin, että jos jos tää kato on tässä kiinni tässä. Mutta toki voihan se terottaa eka vaan, että suoraan ossuen tästä näin ja sitten... Ei sitä suoraan ossuutta nostaa tarvitse terottaa, se on ihan hyvä se. Niin, sitä ei tarvitse. Ei tarvitse, ainoastaan se kärki vai? Niinpä niin. No vetäänkö siihen vielä loivempi kulma? Saa siinä olla ihan semmonen kunnolla loiva, että sillä kestää lyödä niinku puuhun. Jep. Sillä on hyvä pätkiä oksia ja muuta niin sillä käreellä. Onko se, otapa, no niin. Siinä olisi nyt joku 22 astetta. Joo. Mä voisin katsoa vähän jotenkin valvovasti. Koitetaan laitapa siihen tuohon kohdalle, niin pyöräytetään tätä kiviä. Ottaako se sieltä sitä, mikä se oli se viimeksi tehty kulma siinä, ottaako se siihen ja silleen. About. Aika
Tässä on tosi pieni terä tässä kohtaa. Härityskelterää ollenkaan tässä kohtaa. Mm. Semmonen vähän kirvesmainenhan se saa olla tuo pää tuossa. Ei sen tarvitse kovinkaan pitkältä matkalta sen terään tulla. Se on hyvä, että se on semmonen kirvesmainen. Tuossa ei ole terää ollenkaan tuossa. Mm. Siihen pitää tehdä. Tuostahan se voi lähteä. Varmaan tommonen joku vähän reilu 20 astetta, mikä siinä oli, niin voisi olla ihan fine terä. Juu. Semmonen, että se kestää lyö. Jep, kun tuommoisessa jos tuo oli 15 astetta tuossa tuo ja tämä on joku 10. Tämä, niin sittenhän se on ainakin vähän ei niin akuutti kuluma. Jep. Ja sitähän pystyy sitten tehdä uudelleen. Jep. Teekö sä vai teekö me? Teekö sä? No. Oot mestari. Vähän vettä tuli. Oot kuulemma Sallaa reenannutkin. Mä kuvaan susta YouTube-videoa. Sehän on aika hyvä, ei tarvitse kovin paljonkaan ottaa. Kun se Niin, ei tarvitse mennä tännekään ei tarvitse asti. mennä se alakoita ottaan tuolta. Niin. Ihan pysytään nää kärki alueella. Just. Mihin se vesi häviää? Eikö Kiviin. Niin, se niellä se kivi. Siihen tulee terä. Jep, ihan tuota kärestä ei oo vielä. Siellä on tommonen joku. Joo, ei se haittaa. Se oli lohjennut siitä, niin silloin vetästiin vaan freestylena siihen. Jep. Joku terä.
aavistus, kun menee suoralle. Meillä pomppaa se suorankin etuotaan. Kohta tuossa kärjessä, mikä Ei haittaa, ei haittaa. Sehän on. aika nopeasti sitä kuuluu kuitenkin. Niin, ja sehän näyttää. Suorana käy. Näyttää vaan sillä kuplasmiekalla. Sehän sopii piraatille. Niin. Varmaan aika hyvä. Otetaan tosta vielä tuolla hienommaksi tulla kiveä. Oliko se äsken karkeampi vai hienompi? Saa tulla kyllä hienompi jo valmiiksi. Varmaan pääsee. Vaimo olisi. Ettei vaan emäntä. No morjes. No niin, me ollaan kans kohta valmiita. No niin, moi. Hätähousu. Onko pöytä jo katettu? Oh. Illallisesta oli puhe, niin tähän kelloaikaan pöytä jo katettu. Eikö ne ranskalaiset ruukaa muutenkin syö myöhään, niin kello on vasta 3 päivää. Niin. Ehkä se on niitten lounas. Se voi olla eri kulttuurieroja. Puhe oli illallisesta, mutta lähettikin lounaan. Tämä aika on hyvää. Pitääkö sitä nahkaa vielä pyyhkästä? Mäkin kokeilen omalla sormellani. Tuntuu terävältä, kyllä. Jep. Ennen nahkaa tämmönen paperitesti. No niin. Tuolla on vanhat terät. Aika tosi loiva kuluma nytten. Niin jo. Siinä vaiheessa kun nahkalla vetää se tuon kohan ja kokeilee, niin varmaan ui aika mukavasti sinne. Jep, se on nyt aika kivasti. Jep, vaikka sitä on aika paljon käytettykin. Ja se, mitä siitä on? Puoli vuotta kun mä oon se terotettu. Olisiko se loppukesästä ollut? Niin, tyyliin. Tai saattaa olla ehkä jopa vieläkin kauemmin. Menee niin äkkiä aikaa. Eilen illalla lueskelin almanakkaan. Aivan ihmettelin, että voiko näistä tapahtumista olla näin kauan. Se on kyllä uskomatonta. Niin aivan eilisiltä kun tulee juttuja lueskelin 2 vuoden. Mukava siihen rannan. Eikä kovin lujaa pyöriä.
Ei ole Se vääntyä silleen, että jos se hihaan vetää. Niin on kyllä joo. Onko terässä? Otetaan. Ei tarvitse paljon viiltä. Aika terävä. Kehtaa taas sillä veistellä. Juu. Ja tuo on kestävä tuo terä nyt, kun siitä tuli vähän loivempi. Jep. Tuo on sitten viiltää kyllä. Joo, tuo varmaan kestää ihan mukavasti. Montako? Se on vähän tällä joutuu sinne. Kloks. Taksomykket. No problem. Pikku homma, kun ei ollut kuin kärki vaan.